jos mennään ihan perusteisiin, eli sähköauto, mikä se on ja mitä siitä pitää normaali kuluttajan tietää? No varmasti tärkeää on se ymmärtää, että sähköautoihin ollaan menossa ilmastoperusteisesti ja nykyisellään siihen ohjaa etenkin EU-lainsäädäntö täällä Euroopassa, että autovalmistajille on asetettu tietyt määräykset siihen, että miten paljon päästöjä voi tulla ja ne rajat tiukkenee koko ajan ja sitä kautta lähestytään tätä päästötöntä liikennettä ja sähköautot, lataushybridit on siinä merkittävä tekijä. Mikä se ero on, kun puhutaan sähköistetystä voimalinjasta ja sähköautoista? Vai onko ne synonyymiä? Ei ne aina synonyymiä. Että sähköauto, se miten minä käsitän sen, niin se on sellainen auto, joka kulkee pelkästään siinä akussa olevalla sähköllä. Mutta sitten on näitä muita sähköistettyjä vaiheita, eli lataushybridi nyt on tavallaan sukulainen, että silläkin voi ajaa pelkällä sähköllä. Ja perushybridit taas käyttää sitten bensiiniä, mutta sen sähkötekniikan ansiosta vähän fiksummin, että saadaan niin kuin liike-energiaa välillä talteen ja pystytään käyttämään sitä sähkömoottorin hyvää hyötysuhdetta avuksi siinä. Että niitä on monenlaisia sähköistettyjä voimalinjoja. Mutta lataako sähköauto kuitenkin itseään jarruttaessa esimerkiksi? Kyllä, sähköauto tekee sen ja niin tekee nämä hybridit. Että siinä mielessä ne on samantyyppisiä. No, onko ne nyt nykyään niin hyviä, että normaali nelihenkinen perhe voi siirtyä sähköautoon, vai pitääkö vielä odottaa? Eli onko tekniikka jo niin hyvä, että sillä pääsee kaupungissa paikasta toiseen? Jos ollaan kaupunkiympäristössä, niin ehdottomasti sähköauto riittää. Ja mä sanoisin ehkä omasta kokemuksestakin, että jos perheessä on kaksi autoa, niin se toinen auto voisi olla sitten seuraavaksi sähköauto. Että siinä ei tarvitse miettiä. Ne on todella hyviä autoja. Et se, mitä nyt odotellaan, että kaikille löytyy se sopiva auto, koska niitä malleja tulee pikkuhiljaa tässä myyntiin. Niin. Kuinka pitkä se toimintasäde on tällä hetkellä? Niitä löytyy markkinoilta alkaen sieltä parista sadasta kilometristä, joka ennen oli tavallaan normikin, niin lähemmäksi 500 kilometriä mennään jo sit parhaimmillaan, mutta hintahaarukka on tietysti laaja tässä välillä. Ja ne parista kilometriä kulkevat autot, niin ne riittää siellä kaupunkiympäristössä ihan hienosti. Sitten jos tarvii vähän pidempiä matkoja, mökkimatkoja hoitaa, niin etsii mieluummin semmoisen auton, jossa se on useita satoja kilometriä. Onko se semmoinen asia, mikä tulee kasvamaan tulevaisuudessa, mennään ehkä 1000 kilometriä ja niin edelleen, vai onko se tarkoituskin pitää siinä 500, että kuitenkin tankata pitää niin kuin vähän joka tapauksessa välissä? Joo, siis siinä on ainakin kustannusperusteisesti, niin me pysytään siellä jossain järkevissä lukemissa. Et tavallaan se, että päästään sinne 1000 kilometriin, niin tällä hetkellä se on sellainen akku on tosi kallis ja se vie paljon tilaa, eli se ei niin kuin ihan heti tule tapahtumaan. Mutta akut kehittyy pikkuhiljaa sillä tavalla, että ne vie vähemmän tilaa suhteessa siihen energiamäärään, jonka ne pystyy sisältämään, niin meillä on mahdollisuus päästä sinne lähemmäksi sitä 1000 kilometriä esimerkiksi. Mutta se voi olla, että me huomataan tässä muutamien vuosien aikana, että se ei ole fiksua kantaa jokaisessa autossa sitä isoa akkua, vaan ne autot niin kun vähän alkaa jakaantumaan sitten käyttötarpeen mukaan. Aivan. No Antti, sä oot tutkinut ja kokeillut kaikkea, mitä liikkuu, niin miten sä kuvailisit sähköautoja sellaiselle ihmiselle, joka ei koskaan ollut semmoisen kyydissä tai ajanut? Millä tavalla se kokemus on erilainen ajaa sähköautoa? No kyllä se kokemus lähtee sitten hiljaisuudesta, että se on tietysti ensimmäinen polttomoottoriauto, aina on kumminkin se moottorin ääni mukana sähköautossa ehkä. Tehdään aika usein sellainen vinkuna sinne mukaan ihan tarkoituksessa, halutaan se semmoinen jonkunlainen uudenlainen kokemus käyttäjälle, mutta muuten se on hyvin hiljainen. Ja sitten tietysti toinen on se reagointi, että polttomoottoriautossa on kumminkin vaihdelaatikko, joka vaatii sen alaspäin vaihdon vakoitustilanteessa. Sähköautossa ei ole mitään vaihdelaatikkoa tai ehkä yksi vaihteen ja joissakin kaksi vaihteen, mutta kumminkin niin, että sä et sitä huomaa sitä vaihdelaatikon toimintaa sähköautossa. Ja painat sen kaasupolkimen kautta sähköpolkimen pohjaan, niin se lähtee se auto sitten saman tien. Että toki tietysti teholla on merkitystä, että jos on niin kuin pieni teho, niin että se sille huomaa välttämättä siitä kulupuolesta niin isoa eroa polttomoottoriautoon tai hybridiin, mutta sitten kun on tehokas sähköauto, niin sittenhän se kyllä huomaa, että se lähtee ihan eri lailla äänettömästi, välittömästi. Niin. En muuten koskaan ajatella, että kaasupoljin sana. Niin, vanha tässä, no sähköpoljin. Kyllä.